heikolta näyttää. Ei oikein löydy palikoita nyt, mitä tarvitsisi saada. Pitää jatkaa etsimistä. No, viila käteen. Varmaan huomenna jo viedään trailerille tää. Eihän se kipinä, kun se on bensasissa. Mä uskoisin, että Nikon auto valmistui kisoihin, että se on niin kovalla tahdolla nyt tossa mukana itekin. Tämähän on niinku itse asiassa varmaan huomenna jo viedään trailerille tää. Että mä uskoisin, että me ollaan vähän jopa etuajassa tässä. Tavalla tai toisella ne yritetään saada se läjää. Mun mielestä toi näyttää tosi hyvältä. Että autohan nyt on ihan uusi sit sille kokonaan käsiin. Että miten se istuu sit sille, niin se on oma juttunsa taas. Joo, me vaihdettiin tosta postijakelusta. Postilla itellä rupesi menee sen verran huonosti, että me siirryttiin näihin kilpa-autohommiin. Se on ihan kätevä, kun otit nettiä tässä vaiheessa. Täällä on AKK-tiedot tästä kisasta. AKK-tiedot, että me ollaan tulossa kisaamaan. Läppä luulin itse vähän liikoja taas. Onneksi mulla ei ole nyt käyttäjätunnuksia siellä Facebook-sivuun. Mä oon laittanut aika huolellisen kuvan. Tuomashan on hyvin jaksanut, että se on tsempannut tosi, tosi hyvin. En mä olisi uskonut, että sen löytyy niin paljon poveria rakentaa tuota autoa. Sanoisitko, että palo kiinni vaihteessa? Se on niin sellainen pirteä aina, kun se tulee tähän tallille ja on jo heti niin kuin aloittamassa työtä, niin kuin sanoo, mitä pitäisi tehdäkään. Että mä oon kohta siihen. Paljon kelloa. Eihän sulla siinä kohtaista on mennyt kuin 7 tuntia. Nyt sä oot tässä. Nyt sä oot vielä lähteä uudestaan menee jonnekin. Mitäs mä voisin tehdä sitten? No enpä kuule tiiä. Maalaa se pinkiksi, se on sitten yhtä tarpeellista hommaa, mitä sä muutenkin teet. Tosi positiivisella mielellä ollut. No, Tuomaksella on vähän hermot kireenä, että se on visioinut omia juttuja ja sanonut Pesoselle, että miten hommat pitäisi tehdä. Ja hommia. Kaikkea sitä, mitä Niko on aloittanut. Mitä se ei ole tehnyt loppuun asti ja nyt mä sitten niin kuin juoksin sen perässä ja koitan korjata sen virheitä. En mä tiedä, onko Pesonen sitten vähän soveltanut siinä, kattonut itse niitä juttuja. Sitten kun ne molemmat miettii sitä samaan aikaan, niin siinä on vähän erimielisiä lopputuloksia aina tulossa. Mutta mä olin suunnitellut tuon kahdelle linjalle, mutta eihän toi lähde nyt tuosta kuin yhdellä. Pitäisikö se laittaa Y-haara tuohon? Ja tässä on sen verran vähän aikaa, että tässä pitää vähän itsekin rupea rakentamaan näitä hommia. Bensalinjaa, bensakiskoa tässä vähän rakentelin. Tää on tämmönen, missä menee polttoaine ja sitten mä yritän saada sen tohon. Mutta mä oon tilannut aina vaan vääriä osia, kun mä en tiedä yhtään, mitä mun pitäisi tilata. Ja sitten mä tilaan ja kun mä en tiedä, mitä mä teen, niin sitten tästä tulee yleensä sutta ja sekundaa. Sitten Tuomas tulee perässä ja korjaa. Siis tästä ei tarvitse mitään muuta kuin hiot tosta toi. Joo, joo, joo. No, viila käteen. Ei tässä ole mitään järkeä. Se ei ihan onnistunut se bensalinja. Eikä oikeastaan mikään muukaan, mitä mä oon tuohon autoa tehnyt. Joo, en mä ollut kyllä muistanut sitä koko lisenssihommaa, mutta joo, Nikon lisenssimaksu oli vähän mitä oli, että se muisti vissiin asia vasta pari päivää sitten ja nyt tuli vielä muistutusviestiä siitä.
Mulla on sormenjälki tunnistin tässä, mun kädet on niin täynnä kökköä, että... Tuolta ystävälliset toimitsijat soitti mulle, että semmoinen pitäisi hommata, tommonen lisenssi. Tämmönen kalenteri, mihin mä laitan päivän kaikki aina eri asiat, tunti tunnilta, että mä muistan, mutta siihen ei ollut laitettu sitä maksua, niin mä unohdin sen. Ja SM-kisat osallistumatta, kun ei sormi toimi. Toimisiko toisella? Ei. Tiekohan mun salasanaa. Sitten äsken maksoin sen lisenssin. Onneksi soittivat perään, että sitä ei ole maksettu. En mä sitä olisi tässä kiireessä varmaan muistanut. Sain nyt hoidettua sen onneksi pois alta. Osallistumiset on jo maksettu kuitenkin. Eli toivon mukaan saadaan tästä jonkunlainen korjausosari aikaiseksi valoille ja muille tarvittaville. Joo, RVD ja toisin kaverit tuossa tekee parhaillaan piuhotusta, kun eihän me ketään niistä olisi mitään ymmärrettyä. Todennäköisesti jarruvalon sijasta olisi ollut etuvalo päällä. Että... Loppurutistus, niin näillä on nyt kavereilla vielä edessä tässä. Toivon mukaan mä saan tämän siihen kuosiin tänään, että ne pystyy sen vaan tökkiä paikalleen sitten. Että se, että mitä kaikkea muuta tuosta autosta puuttuu vielä sitten, kun tää on valmis, niin se ei ole enää mun käsissä onneksi. Mitä mieltä Nikon tilanteesta? Totta kai tämä valmistuu. Miksei se valmistu? No, aika vaiheessa se on, mutta toisaalta kyllä se vähän valoakin paistaa seasta. Että... Kotelon kiinnitys. Se on kiinnitetty. Yes. Done. Tämä on näistä loput. Joo, paikkatuning Teemu rakentaa tuohon downpipein tuohon autoon ja rakentaa se pakoputki loppuun. Katsotaan minkälainen tulee. Voi olla, että pakosarjakin joutuu vähän muokkaamaan. Ehkäpä. Sen näkee sitten huomenna. Eli huomenna viedään auto Lahteen ja ollaan täältä vähän aikaa pois. Perustin tänne Biketunin yrityksen vuonna 2001. Pääasiassahan me tehdään moottoripyöriä, niihin ihan perushuollot, korjaukset, rengastyöt, tehopenkkihommat. Välillä tehdään tällaisia vähän isompia projekteja ja pitähän toi Findrifti nyt auttaa tonne takaisin radalle. Että... Mitä mä sit tällä teen? Tää tulee varmaan jotenkin niinku tänne näin. No ei muuta kuin laitat se siihen. No en mä yläty. Tarvitsi jakkara? No ehkäpä. Aa, joo. Aivan. Se rankkaa hommaa tää auton rakentaminen. Joo, joo, se laita sinne, joo. On saa taivutettua. Ja pitää nestettä se homma. Vau, wow, mikä subwoofer.
pitäisiköhän laittaa subbarit tuonne mun Skilburiin. Skylleni. Tulla sinut sanoa, vielä pysyt vaikuttaa. Se olisi niin helppo katsoa, kun sä kävisi tuon moottorin. Liikerata on tuolla, kummit on tuolla. Mm-hmm. Eli täältä kohtaa se heiluu tässä suunnassa. Mä ajattelin hakea ruokaa, että haluuks joku jotain? Veilua! Oh, hei! Kello on kyllä, mitä sen nyt on, 9:30, ei paljon vaihtoehtoja. Aina valittaa, että se on lihava, niin pitäisikö sinne hakata pekonia? Pekoni voisi olla hyvä juttu. Näin, täällä on traileriparkki. Tää joutuu vetämään aika kohteliaasti tähän sitten 7 parkin ruutuun. 2 tommosta kanalautasta ja sitten 1 tommonen ananashampurilainen. Onks täällä kaikki? Kiitos. Moikka. Tälleen näitä hommia hoidetaan, että ei mitään, haetaan ruoka ja käydään hakemaan vähän pihviä sieltä grilliltä ja näin se homma taas menee eteenpäin. Kohta on masu täynnä ruokaa. Tuomas! Mä ostin Amerikan riisiä. Tuuks maista? Oliks Teemu tuolla työkaluja? Itsensä ruokkimiseen. Niin. No, pieleen meni. Tiimin jäsen kävi kaupassa. Kävi hakemassa siellä vähän osia. Ai kuka? Minä. No, mähän kävin hakea sieltä oikeastaan ihan vääriä osia. Tää on tarkoitettu Terhi 28 perämoottoriin. Mä kävin ostaa vahingossa veneen osia. Ihan se on, mutta kun ei täällä nyt oikein muutakaan voi. Mikon piti tuu mulle siirtopumppuja? Toi on se siirtopumppu tavallaan, että on tämmönen veneen malli, jossa on sitten vielä kaiken hyvän lisäksi tämmönen veden erottelija. Me saadaan veneen osista tehty niinku kilpuri. Joo, kyllähän se pelkkä putkisto piti siihen tehdä, mutta yllättäen sinne pikkasen tarvii muokata vähän polttoainekeräilysäiliötä ja pientä lisätyötä, että kyllä se Niko saa aina yllättää tällaisella pienellä ihan parilla muutamalla lisähommalla, mutta ei siinä, hoidetaan ne sitten pois alta. Eli tässä on nyt tää bensapumppu. Eihän mä nyt en ymmärrä niistä edelleenkään yhtään mitään muuta kuin, että bensa kulkee siellä ja mä vaan ajan. Ehkä. Toivottavasti lauantaina. No nyt ollaan jo seuraavan päivän puolella ja tuli putkisto tehtyä siihen, että saatiin taas kalusto kuntoon. Voisiko hänellä asentaa semmoista voittolappia? Päävirrat päällä, niin se on. Grand Victory on siinä. Noin. Siinä on meidän tämän päivän menu. Ei se tämän huomisen päivän menu. Mitäs päästä? Thank you.
Kello on 8. Oli vähän kiire tossa noin. Tai ei kai meillä mikään kiire tässä on vielä ainakaan. Tultiin totta, niin hakemaan vähän osia täältä, kun ei kaikkea kaupasta saa, niin joutuu väliin vähän itse valmistaa sitten, että muista aiheista lähdetään rakentamaan. Huomen 10 alkaa ajat sitten. Tultiin hakemaan tähän siirtopumppuun tänne nippaan, jos plotromikset löytyy sinne. Olkaa hyvä. Pääsiin vesikaupasta. Joku p***a putkissa. Aarteet. Joo. Tää on kaikki mahdollista, mitä tuohon voi nyt saada. Satu lehti. Kaksoismuoto. Meillä on 13 tuntia aikaa ja pikkulaan ramus löytyi kaikki tarvittavat osat, mitä tarvitaan. Tuosta haettiin vähän lisää putkia ja kaiken maailman nippoja tuonne, kun ei saatu kaupasta, mitä tarvittaisiin. Joutui itse vähän kehittelemään. Joo, nyt lähdetään takaisin pajalle. Kauhean kiire on, että kohta pitäisi saada auto jo tulille ja lähteä ajamaan jo Seinäjoelle päin. Keritään aamu sinne kisoille. Semmoista peliaikaa, ettei rikkäs vielä kisoille. Siellä ei ole kertaakaan auto käynyt tänä vuonna. Ei se nyt varmaan pääse ajelemaan paljon ennen kilpailuja. Toivottavasti käynnistää. Pistetään vähän petrolia tankkiin. Eihän siitä. Älä nyt kaikkia laita siitä. Se on sitä kisoihin hyvää. Kello on nyt 2 ja kokeillaan, että toimiiko sähköt. Pistetään sähköt päälle ja sen jälkeen ruvetaan katsoa, missä palaa. Toivottavasti ei missään palaa. Täällä on kiinni kaikki. Päällä. Siis siinä pitää toi olla reikä. Pori reikää. Niin. Millä siinä nyt laittaa reikä? Ei ollut toi. Puraako näin? Eihän se kipi näin, kun se on bensa sisään. Täällä on vedessä porai. Nyt et lyö. Kohtama, älä tee sinne. Ei leimoja. Miks ei tuolla piikillä nyt tuolla? Anna olla. Kato, kun soluttaa toi juttaa sitä kipinä. Täällä on ikää näistä jo märkä. Sun haistaa. Onks täällä semmoista vanhaa aikaa? On mikä haista. Sitten on harppinen nenäänsä. Tää on tarkoitettu Terhi 28 perämoottoriin. Mä kävin ostaa vahingossa veneen osia.
se rikki kokonaan? Jääkö lähtö tekemättä? Se oli sitten sen värinen tonnin säteli tällä kertaa.